Pitstockley Innomniasta hei. Ja tämä on nätkähänki-video, miten lisää sähköpostitili sun iPadille, myöskin miten sähköposti tai mail-sovellus toimii. Aloitamme napottamalla asetukset kuvake, pääsee asetukset sovellukseen. Siellä käy vähän alaspäin siellä vasemmalla puolella, että löydät posti, yhteystiedot ja kalenterit. Tässä napata lisätili. Ja Omniassa me käytetään toi Exchange-palveli. Napata Exchange. Lisätähän sun Omnia sähköpostiosoite, sun tilin salasana ja kuvauksena suosittelen, että kirjoittaa jotain, että pystyt tunnistamaan tätä tiliä myöhemmin, vaikka Omnia tai työ. Lopuksi naputa seuraavaa. Omniassa emme voi yhdistää sähköpostipalvelimelle automaattisesti. Kun sä naputat seuraavaa, tulisi pyyntö lisätietoja. Tässä lisätään palvelin, olisi posti.omnia.fi. Domaini on omnia.lan, lisä sun tunnus, eli etunimin ensimmäinen kirjain ja loput sukunimestä, ja sitten se salasana. Tunnus ja salasana on sama, kun sä kirjaudut työasemaan. Naputa seuraava, ja jos me se kaikki checkmerkit, yhdistys on onnistunut. Sähköpostitili ei kuulu pelkkä sähköposti enää, eli meillä on myöskin työkalenterit, yhteistiedot ja muistutukset. Tässä vaiheessa valitse napattamalla noin kytkimet, kumpi sä halus iPadille myös. Suosittelen, että kaikki niistä on päällä. Naputa seuraavaksi tallenna-napain. Se sähköpostitili on nyt lisätty iPadiin, mutta ennen me ota se käyttöön, kannata vaihtaa muutama asetukset. Naputa nyt sen tili, mikä just lisäsit, ja vaihtaa postin synkronointiaika, että olisi vähintään 1 kuukausi. Huomaa, että se iPad alkaa ilmoittaa sulle vastaamaton tapahtumia ja lukematon sähköpostia. Naputa vasemmalla puolella nappain, eli sun tilin nimi pääsee taaksepäin, ja vielä 1 askel taaksepäin, eli posti, yhteistiedot ja kalenterit. Tästä näkymästä scrollaa vähän alaspäin löydä se allekirjoitusrivi. Naputtamalla sen me vois nyt muokata. Oletusallekirjoitus on lähetetty iPadista, mikä voi olla vähän epäprofessionaali. Suosittelen, että vaihtat, että se olisi samanlainen niin kuin kun sä lähetät sähköpostit sun työpöydäkoneelta. Tämä allekirjoitus on automaattisesti lisätty kaikki sähköpostille, joka lähetät täältä iPadilta. Naputa ylhäällä vasemmalla posti, yhteistiedot ja kalenterit näppäin ja kaikki tiliasioita on nyt hoidettu. Tili on valmis ottaa käyttöön. Naputa fyysinen kotinäppäin. Pääsee takaisin iPadin kotivälikoon. Kotivälikosta naputa Maili-sovelluksen kuvake, eli semmoinen kirjakuore kuvake. Olette nyt sähköpostisovelluksessa. Vasemmalla puolella meillä on saapuneet laatikko, ja jos napataan ylhäällä vasemmalla, pääsen vähän taaksepäin, mistä saa nähdä kaikki kansiot. Kansion sisällä on mahdollinen tehdä haku. Ylhäällä, missä lukee etsi. Jos kirjoittaa tähän joku avainsana, tässä esimerkiksi nätke, kaikki viestit, joilla se nätke avainsana löytyy, on nyt näkyvissä ja sä voit valitseneen. Mutta eikä tärkeimmät asiat sähköpostisovelluksessa on ne 5 kuvakeet ylhäällä oikealla kulmassa. Aloittamassa oikealta puolelta meillä on se uusi viestikuvake, joka tuo esiin uuden tyhjä viesti. Naputa vaan ne kenttät, esimerkiksi vastaanottaja, kopioi, aihe,
tai sitten se viestin sisältö. Että kurssori muuttuu siihen ja sä voit kirjoittaa sun viestit tai aiheet tai vastaanottajan sähköpostiosoitteet. Naputat kumoa ennen kuin se viesti on ollut lähetetty. Tuli pyyntö, jos haluat tallentaa sun viesti luonnoksena. Jos myöhemmin haluat päästä takaisin luonnokseen, pitkä paina se uusi viestikuvake ja tästä löydät ne luonnokset. Toiselta oikealta kuvake on vasta. Tästä myöskin löytyy vasta kaikille ja valit. Keskimmäinen kuvake on se roskakori, jos haluat poistaa sun viesti. Seuraava kuvake on siirrä, että me voi siirrää se viesti toisen kansioon. Ja viimeinen kuvake on liputa, tai merkitse luottamaksi, tai ilmoita sinulle, jos on tosi tärkeä viesti ja haluat vielä toinen ilmoitus, että vastaus on saapunut. Vielä yksi ominaisuus sähköpostisovelluksesta haluaisin näyttää. Se on mahdollinen, että piiloa yksi luonnosviesti väliaikaisesti, jos esimerkiksi haluaa löydä muuta tietoa toisessa viestistä. Jos sä raahatat se viesti ihan alaspäin, se jää sinne ja odottaa sinulle. Nyt sulla on mahdollisuus löydä toinen viesti, löydä sopiva tietoa, mikä haluat sit lisätä uuden viestin. Kopioi sen esimerkiksi kuin näin. Ja sitten jos napota se alhaalla oleva viesti, se tuli taas näkyviin, jolla sä voit vaikka sijoittaa teksti tai kirjoittaa lopuksi. Nyt saat valmis käyttää sähköpostit sun iPadilla. Kiitos katsomassa.